Heipä hei vaan kaikki katsojat. Me ollaan nyt tultu tässä Paradoxin Doorsissa, niin kakkoschapterin 11 jaksoon. Mennään katsomaan. Telephone Thriller. No siellä on ainakin tällainen London-pussi. Siellä on katon päällä joku juttu. Tuolla on joku paino ja patke. Mihin tarvitsemme patken? Sitten täällä on Keep Calm and Dial 4739. Panas ylös. 4739. Siinä on julisteita. Ja kato niin, näyttää virtanappula oli siellä. Mitä sinä haluat? Mikä sinä olet olevinaan? Satelliitti, otatko sinä sieltä sen? Täällä on kello. Kaikki näyttää kivalta, eikö niin? Tässä on joku... Okei, katsotaan mikä täällä. Toinen punnusko puuttuu. Miksi et päästä minua punnuksen luo? Se ei antanut minun mennä sinne punnuksen luo. Päästäänkö me tupaan? Ahaa! Meidän pitää tietää koodi, millä me päästään. Jaha. Ei sitä noin vaan mennä. Niin. Kori. Kato, siellä on tollanen key. Ja kato, Kemi löytyi. Onko roskiksessa Kemi vai mikä siellä voisi olla? Kirje meille. Time and time again, humans proved that nothing was ever enough. Elikkä ihmiset, aika ajoin ihmiset aina niin kuin ajat, time and time again, yhä uudelleen tai jotenkin näin. Ihmiset todistivat, että mikään ei ollut heille niin kuin tarpeeksi. Okei, mulla olisi nyt 2 punnusta. Minä olisin ne tietysti hyvin mielellään laittanut tuonne. Olisiko tämä menossa tuonne, kato tuonne linjapiilin kyytiin? Joo, ja täältä löytyy mikä? Tool. Okei, jonkunlainen työkalu. Lamppu on siinä. Mihin minä tuon patken laitan? Tarvitaanko täällä jonkunlainen juttu tässä? Ethän sinä nyt voisi siihen kuulua tietenkään, mutta voitko sinä esimerkiksi? Ei. Miten täällä kellon luona asiat voivat? Voitko sinä olla kellonviisarin kääntäjä? Kato. Jaahas. Mikäs on homman nimi? On keltaista ja on harmaata. Mikä juttu? Kun minä painan. Onko niin, että aina vierestä muuttuu? Pitääkö mun saada kaikki keltaiseksi vai? Taas Jonna-hommia tällaiset. Kato, eihän mä nyt osaa. Ootteko te keltaisia kaikki? Häh? Nollasinko mä sen nyt sitten? Voi jee. Tottahan mä nyt sen nollasin tietenkin. Keltaisena on kaikki. Mutta onko se asian ydin siinä justiin, että ne pitää olla kaikki harmaita vai? Vai mikä on juttu? Nostaas ylös, ei saa. Ja mistäs minä olisin muka saanut vielä muita mitään tietoja? Mihin minä patken laitan?
Mistä puuttuisi sellainen? No kun mitään ei tapahdu, niin ehkä minä kokeilen sitten tehdä kaikki harmaiksi. Oota, kun rupesi taas keltaisia miettimään. Harmaaksi. Nyt on kaikki harmaita. Mitä mun pitää tehdä? Onko mä saanut vasta yhden kemin vai? Mihin sellaista voi tarvita? Niin. Hyvin tunnen itseni taas jälleen typeräksi. Voiko sillä jotenkin rikkoa ton oven? Ei. Mitä täällä on tarkoitus tehdä? Kato jotenkin. Telephone-sanaan ei pääse. Keep calm and dial. Mutta kun en mä pääse dialaamaan yhtään. Vähän vettä. Mihin laitetaan merkki? Mihin voi patke-merkin panna? Missä sellaisen merkin paikka voisi olla? Enhän mä voi tietää, mikä pitää laittaa. Onko meillä... Oi, ettei tämän merkin kuvio, löytyisikö se täältä? Puhelinmerkki. Ei täällä ole tuollaista. Telefon. Kato, kun tuonne ei pääse yrittämään. Tässä on nyt jotakin hämminkiä tässä kellossa. Jos mä paan keltaiseksi... Ahaa, tämä on se aloitus tässä. Niin kuin 9 ja 3 puolella. Mitä tarkoittaa? Pitääkö mun jotenkin saada siirtymään? Millä lailla? Ja silti tuo on 12. Mikä on homman nimi? Mitä meiltä vaaditaan? Ja taas se tekee tuon aloituksen. Aina tuo aloitus. Eihän mun pitäisi sitten niin, että nämä olisi harmaana ja kaikki muut olisi. Jos pannaan tästä nyt nuo harmaaksi ja nämä muut sitten nyt lipsahti. Voi tehdä uusi. Jos minä haluan nämä kaikki muut tästä ja nuo haluan harmaaksi, niin se ei ollut oikea ratkaisu. Millä lailla pääsen käsiksi tuonne alas? En pääse millään lailla, että se pitäisi niinku... Hei, eikä tuohon ylhäälle pitäisi. Miksei se anna mun mennä sinne? Sehän on sama merkki kuin tässä katossa. Se on tämmönen Royal Telephone. Että sä sinne ylös haluais mennä. Että sä minnekään halua mennä. Tai ikkunaan tuohon. Tai tuonne satelliittiin. Miksi et sä tuohon mukaan mene?
Tuohon sä kärkeen kuulut ihan selvästi. Mitä tehdään tälle? Tässä on nyt se ongelma, että minun pitää saada ratkaistua tämä kello, että mä saan laittaa tänne. Kato, täällähän näkyy täällä allaalla. Tuolla on kato, pitää olla 2 muutakin punnusta tuonne. Sinne pitää saada punnukset. Olisiko se sitten niin, että vain tuossa ja tuossa pitää palaa keltainen? Voisiko niin olla? Nyt se oli. Se oli, kyllä. Eli pannaan tuota punnus tuohon ja tuohon. Noin. Ja sieltä saamme patkelle paikan. Sieltähän sille vasta se paikka tulikin. Okei, sitten pääsemme soittamaan puhelin. Kato, siellähän Kemi katselee minua siis suloisin silmin. Meidän pitää soittaa. 4, 7, 3, 9. Ahaa, mitäs me täältä opimme? Se ottaa sieltä jotakin. Mitä minun pitää täällä tehdä? Aivan hämmästelen, mitä mun pitää. 01. Ja hei, katopas. 01 on tuommoinen nuolet katsovat toisiaan. Sitten pitäisi löytää 02. 4. 04 on, kato tämä sirkkelin sahalaita juttu. Sitten 03 on tuuletin. Fanny. Ei Fanny, mutta Fanny. Kakkonen. Mikä sinä oot? Kompassi. Noniin. Lähdemme nyt. Olemme saaneet ratkaisevat. Kato, vaikka me ollaan nyt jo tuolla sisällä, niin me halutaan kuitenkin sisälle tosta noihin. 1 on nuolet katsovat toisia. Se onkin siinä. 2 on kompassi. Noin. 3 on tuuletin. Aha, siellä oli jo sahalaita näköjään valmiina. Okei, terve. Ei sitten mitään, lähetään pois. Saatiinhan me nyt kuitenkin kaikki. Saatiinko? Luettiinko me edes kirjettä? Mennään muista edes. Saatiin me kaikki. Hyvä. Getaway Garage. Garage. Yritetään käydään katsoa vähän karakea. Siis mikä sen nimi nyt on? Sanokaa nyt, autotallijuttua. Tuolla on joku ihmeellinen paving stone. Okei. Täällä on laatikoita, tyhjältä näyttää. Mene toiseen laatikkoon. 1 kappale avain. Ja sitten täällä näyttäisi hyvin tämmöiseltä sähkökaapilta. Pannaanko? No. Onko tässä nyt jotakin ongelmaa?
Okei, me tarvitaan sinne vielä. Tuolla on carwheelejä. Tuosta tollanen. Tuolla on hätäseis näköjään. Aha, se oli siis... Voi, sieltä sitä tullaan pukkien päällä, kuule. Tipunen. Pannaanko se avain ihan suoraan sinne? Mitä löytyy? Ruuvimeisseli. Akku. Onko muuta tarvittavaa? Ei. No semmoset me ainakin tarvittiin. Joo. Pannaanpas wheelit paikalleen. Ja toinen puoli wheeli. Noin. Onkohan sillä takapuolen viilit paikallaan? En tiedä. Katsotaan sitten tänne missä sitä olikaan sitä ruuvimeisselin paikkaa niin kovasti. Tuossa vissiin. No niin, avataan ruuvi. Kätevästi ja heti haetaan uudestaan tuolta varastosta toinen ruuvimeisseli, koska eihän nyt samalla voi tehdä mitenkään. Ahaa, täällä on varmaan jonkunlaista... Heti kun tajuan. Ahaa. Niin. Juurihan näin meidän pitääkin tehdä. Sehän pitää saada se varsi siitä lähtemään. Mene nyt pois siitä. Käänny jo. Kato, kun tämähän onkin hankalampi nyt. Pitääkö... Ahaa, tää pitääkin toisinpäin tältä puolelta saada myös. Pyöri. Ethän sä nyt sieltä lähde takaisinpäin sitten, tietenkään. Häh? Sehän meni toinen takaisin siinä tietenkin. Niin. Tässä se ongelma onkin, kun ne ees sun taas siinä pyörii. Häh? Onko nyt näin, että tällä en saa sitä enää liikkumaan? Ei. Ei saa liikkumaan. No lähdetään taas täältä katsomaan sitten, että saadaanko edes yrittämällä niin pitkälle kuin tuo. Ei, kato, se lähti heti sitten. Elää, mene takaisin. Ei! Mitä varten? Nyt tähän on taas tämmönen hermostuttava, että ei niinku saa tehtyä. Onko näin, että mun pitäisi saada se koko homma niinku, kun tuossa lukee niinku, onko tuossa ylhäällä niinku nuoli? Ei, vaan se on heijastus tuosta jostakin kuviosta varmaankin. Niinhän se onkin. Mä en ole carpatteria käynyt vielä mihinkään panemassa, eikä sitten sitä Pavelstone, mikä se oli. Mähän itse asiassa otin sen patterin tuolta, niinkö? Mihinkäs minä sen nyt sitten paan? Eihän mä sitten ihan tässä tarvittaisi vähän akkuvirtaa. Mutta mistäs minä saan? Jaa, näin kätevästihän se onnistuu. Ja sitten tuosta chargea vähän. Chargea vähän siihen. Noin. Ja käydäänkö viemässä sinne autoon sitten takaisin?
Voisiko näin? Kato, heti palaa mukavasti. Mutta... Kato, Kemihän siinä katselee minua kans silmiin kauniilla katseellansa. Mene nyt ovi kiinni. Mitä sä meinaat? Meikö sä takaisin nyt sinne? Meikö? Sehän nousee takaisin. Mitä varten? Mihin minä tuon kivenpalan tarvitsen? Onko jossakin? Onko se tuolta justiin otettu? Mihin minä sen kiven pahan? Ehkä minä tarvitsen täällä särkemiseen jotakin. Mutta nyt on se ongelma, että mä en osaa tätä tehdä. Hei, eihän mä laita katon lukkoon sen tuonne väliin. Panisinko? Oota, väärää pyöritän tuolla. Paanko tuonne? Eikö mee? Paa äkkiä se ennen kuin sä tuut pois sieltä. Pysy siellä! Mihin sinä pysyisit? Miksi et sinä mene tuohon väliin? Ei se pysy. Pysyksä sä täällä jossain? Höh. Miksi et sä vois sinne mennä väliin? No nyt aika samikset. Nyt ne on ihan samikset. Ei. Ei, mitä varten? Tää on nyt taas tämmöstä, kun ei tiedä millä lailla. Toinen vie taaksepäin ja toinen. Onko jotain, mitä mun pitäisi tietää? Kato, tuohon mä tarvitsen ikkunan. Kato. Mä sain takaisin sen kiveni. The stars were yours, but still you wanted more. Niin. Kuitenkin halus vielä lisää. Onko siellä Kemin näköinen? Tervetuloa, Kemi. Enkö tarvitse enää tiiltä, kun se jäi tonne matkalle? Nyt kokeillaan se kampi ottaa tuohon. Oh. Jopas.
Mikä on homman nimi? Kansi ei mene kiinni. Auto kuitenkin toimii. Yläkerrat, ikkunat on rikottu. Sehän me haluttiin. Olisiko me tuosta saatu vielä? Tuu nyt takaisin, niin tuossa olisi katos vielä, jonka voisi odotellessaan särkeä. Kuinka nämä osat on näin hassusti? Vähän hassusti. Joo. Mutta. Nämä me on käytetty jo. Mitä minä haluan nyt tehdä? Haluanko minä nyt jotakin tehdä? Mitä minä haluan tälle nyt tehdä sitten? Mitä minä muka täältä? En mä mitään enää tätä tarvii. Vai pyöritänkö vielä tässä? Hirveetä kumeen käryä tulee. Kumi kärisee vaan. Mutta miksen mä tätä saa? Kato, jos mä olisin saanut jotenkin jonkun asian lukkoon, mutta eihän se siihen auta. Eihän se siihen auta. Mene takaisin sinne ylös, kun ei kerran onnistu. Mä pyörin ihan tyhjänä. Ei tässä ole mitään järkeä tämmöisessä. Mikä on homma? Mikä on homma? Kysyy nimimerkki Tietämätön. Pitäisikö mulla olla joku tavara lisää? Ei tätä ihminen osaa. Kun se on niin kuin lukko tuohon noin, että me saatais nuo lukot tuosta aisan päältä irti. Sitten pääsis tänne ovelle. Onko jotain, mitä voi käyttää?
Joo, nyt on sellainen juttu, että minä en tätä osaa. Täällä niinku, näistä rivoista oikeanpuolimmaiset liikkuu näin. Ja tällä puolella ei. Miksi? Miksi näin niin kuin nämä sulkiot täällä liikkuu? Ne on niin kuin jumissa. En mä tajua. Vaikka mä teen kun 100 kertaa tätä näin, niin se ei... Tää ei oo se homman nimi. Tältä puolelta ei voi säätää. Miksi? Miksi tästä ei voi säätää? Ahaa, pitääkö mulla täällä olla semmonen asento? Eikö? Häh? Miksi se tulee takaisin? Miksi se tulee takaisin? En mä tajua. Mikä tässä on niinku idea? Nyt tää oikeanpuolimainen ei liiku ollenkaan.
Mitä on tapahtunut, kun oikeanpuolimmainen ei liiku ollenkaan? Antaako se mulle säälipisteitä, kun se ei onnistu multa? Millä lailla mä suljen tämän, että se ei enää voi kulkea? Tästä ei voi enää painaa. Mikä on homman nimi? Kato, kun täällä ei edes ylehty. Pystyykö tätä jotenkin... En mä tajua. Mitä on tapahtunut, että tämä ei enää kulje tää toinen? Häh? Vasemmasta ei tapahdu mitään. Ei tapahdu tästä nappulasta mitään. Millä se napataan? En mä tajua. Kun olisi joku tavara, mikä menisi tuonne väliin, että se ei voi enää palautua. Mutta jotain on tapahtunut, kun tuolla ei niinku... Eihän tässä ole nyt niin, että... Eihän tässä nyt voi olla niin, että tässä on joku merkitys sillä, oletko sinä ylhäällä vai oletko sinä alhaalla. Kokeillaan taas. Kato, kun tällä puolella se ei toi tikku nyt liiku mihinkään päin. Niin jotain on muuttunut. Mikä on muuttunut? Mikä on muuttunut? Sanokaa minulle äkkiä. Kato, tää oikea tikku ei kulje. Minä jo kerkisin luulemaan, että se meni. Ei, kun kato, tämä ei sitten vastaavasti liiku mihinkään.
Ei mulla ole mitään, mitä mä laittaisin sinne väliin. Eihän oo. Mikä on, että tuo ei liiku enää? Ja miksi jotkut on jumissa? Minkälainen asia se on? Mikä asia vaikuttaa siihen? Luulikohan, että tämä on hyvinkin helppo tehtävä? No ei ole. Voitko sinä sinne päin lähteä pois siitä? Silloin sä menet jonnekin tuonne reikään. En mä tajua. Tuo näyttää minun selmään niin nuolelta tuossa. Näyttääkö se, että tämä puoli pitää ratkaista? Tuota ei voi tehdä. En tiedä. Nyt on kyllä semmoinen tilanne, että en osaa ratkaista. Jolle se tarkoittaa pahasti sitä, että mä en pääse eteenpäin. Kato, jos olisi joku tavara, minkä tukkisi tuonne, niin saisi pukata. Tai joku koura, millä pystyisi sen vetäsemään pois. Kun ei minkäänlaista tavaraa ole. Laatikoille ei enää pääse. Tästä ei voi vetää virtaa. Auton asiaa en ymmärrä tätä akkuasiaa en tajua. Tätä en tajua, mitä mä hyödyn tästä. Mitä minä hyödyn siitä, että ootko ylhäällä, kun poltat kumia vai alhaalla? En tajua. Joo, ei. Millä lailla minä mukamassaan? Onhan tämäkin nyt jo pois edestä, ei kookki tämä punainen.
tässä. Eihän tämä nyt enää pidä sitä. Nyt pitäisi vaan saada tämäkin toimimaan samalla lailla. Mutta millä lailla? Elää nyt vaan mene takaisin. Kato, kun ei nämä osu edes nämä läpyskät. Niin. Kato, ei näissä ole enää pituutta niin paljon, että ylettyisi. Miten tämä saadaan? En mä tiedä. Nyt alkoi kyllä ärsyttämään. Toisen saa niin kuin pois edestä, mutta toinen ei enää kulje ollenkaan. Mikä siinä on? Niin. Miksi nämä ei enää toimi? Minun mielestä se on pois edestä jo. Eikö ookin? Se ei häiritse siellä. Mutta miten vaihdetaan toinen suunta? Joo. En keksi, miten saadaan liikkeelle tuo toinen. Kun se alkuun oli kummatkin. Pyörii miten sattuu. Se menee vaan tonne, kun yrittää jotakin noita alaosia tuosta katsoa. Voisiko olla jotakin? Mikä on idea? Onko jossain sellainen, jonka mä saisin siitä pois? Onko?
ei, nyt on tämmöinen tilanne, että en keksi. Näillehän pitäisi antaa kato jonkunlaista Olisiko täältä, niin kuin täällä varmaan on se, olisiko tässä se, että se lähtisi nousemaan tästä. Joo, mutta millä tämä? En mä mielestäni huomannut silloin, että tämä olisi ollut lukossa. Kato niinku, tätä voi heilauttaa näin. Ylimmäinen on lukossa. Näitä ei voikaan heilauttaa. Nyt kato, jos tässä toimisi nappula. Jos tämä toimisi, niin mä saisin sen pukattua pois, mutta kun se ei toimi. Mä vaan painan tätä. Mutta kun se ei vaikuta. Ei tästä tapahdu mitään. Nyt on valitettavasti niin, että peli jää tältä kertaa tähän, kun en kerta kaikkiaan keksi, että missä teen väärin. Tässä ei montaa asiaa ole. Ei ole montaa asiaa, mutta niissäkin epäonnistun. Jos mä tosta taas sen nostan tonne ylös. Ja pyöräytän. Niin siltikään nämä nappulat ei ole niin lähellä, että ne vois ottaa tosta. Missä on tapahtunut muutos siihen alkupeliin nähden? En tiedä, mutta lopetetaan tällä kertaa tähän. Heipä hei! Heipä hei vaan kaikki katsojat. Kyllä nyt ei anna niin kuin luonto periksi, että mä en 12 jaksoa pääse läpi. Minä en tajua, mitä se minulta vaatii, se puomin lukot. Eli mä oon nyt ne kemit ja nämä tämmöiset hoitanut sieltä, mutta mennään katsomaan, että onnistunko mä saamaan sitä auki. En tiedä vielä, mikä se ratkaisu on, mutta mä jäin miettimään, että miksi se alussa oli, että molemmat liikku. Ja sitten myöhemmin ei liikkunut enää kuin toinen. Katsotaan nyt, se on täällä siis tämän alla, mutta tähän pitää saada ruuvimeisseli. Tuolla on se kivi, jota tarvitsen raateluun, lasien rikkomiseen. Ja mene kiinni nyt. Nui, ja sitten täällä on se yksi avain. Täällä ei ole muuta. Tuolla alhaalla niin kuin näyttäisi jotain olevan. Sitten tässä on ne renkaat tuohon autoon, joka löytyy tuolta tallista. Jos mä heti tässä vaiheessa käyn rikkomassa nuo lasit. Onko niin, että ei voi? Vai pitääkö olla lähempänä? Totta kai pitää olla lähempänä. Noin. Ja tästä mä saan kiven vielä muistaakseni takaisin. Mä sain sen kammen. Ja muuta ei lähde tästä. Ja toisella puolella on myös... No, tuo kolmio mua hämmentää, kun siihen ei pääse niinku käsiksi. Jotenkin tekisi mieli mennä tuohon kolmioon. Pystynkö mä tällä menemään? Ei. Mutta tällä puolella on myös... Ja nyt se kivi on sitten täällä, sitä ei enää saa. Olikohan tällä puolella joku kemi tai joku, mitä ei nyt enää saa tietenkään otettua. Sähkökaappi, jossa on nämä akunlataukset. Sitten me voidaan mennä tänne laittaa
No. Aha. Tää ensin tuota aukasta vissiin. Niin joo, tämähän oli se auto ylös, auto alas. Katsotaan mitä tässä nyt, kun mä tiedän, että ne renkaat pitää siihen laittaa, mutta onko täällä semmoista jotakin, että mitä mun pitäisi nyt ennen sitä jo ymmärtää? Ei, pannaan ne renkulat siihen. No, pannaanko vai ei? Aha, tässä asennossa. No, tule sieltä renkula. Ja toinen. Toinen renkula siihen. Ja sitten täällä on tämä luukku. Aukaseppas siitä semmonen tipunen ja liuta. Ja, se oli sinne se avain, joo. Noin, ja luukku aukeaa. Ruuvimeisseli saadaan sieltä. Jos mä jätetään tää homma tähän tällä puolella. Mennään kattoo sen ruuvimeisselillä aukaisu. Noin, ja sitten toinen ruuvi. Niin eikö olekin niin, että alussa tässä nyt vielä toimii molemmat? Katsotaan näin. Tämä liikkuu, tämä liikkuu, tämä liikkuu. Kaikki nämä liikkuu täällä. Tuo liikkuu, tuo liikkuu, tuo liikkuu. Miksi sitten myöhemmin tämä oli jumissa ja täältä oli jotakin jumissa. Ja sitten lopulta tämä ei liukunut ollenkaan. Eli katsotaan nyt. Jos minä tästä painan. Ja täällä on vastakkaispuoliset asiat. Noin. Sitten mä haluaisin tuota. Joo justiin, kato kun tämähän äkäisesti kiskoo täällä nyt eri tahtia. Voisiko se olla, että tämän puolimmainen pitäisi ensin viedä? Tämä ei enää ylety. Joo. Ja täältä sitä ei saa. Ja tuota mä mietin, että kun tuo näyttää minun silmään niin kovasti nuolelta. No sitten mä lähtisin tätä pyörittää. Nythän tämä ei ota tuohon nui. Niin mä lähtisin tätä pyörittää näin, että mä saisin. Nyt se ei ylety. Kumpikaan ei ylety. Jos minä näin pyöräytän. Se meni takaisin tuo toinen. Täällä se ei auta enää mikään täällä. Mitä tapahtuu silloin, kun se yhtäkkiä meneekin jumiin nuo? Tähän vaiheeseen mä oon saanut tämän vasemman puolen. Mutta sitten jos täältä lähtee pyörittämään, niin sitten käy huonosti. Tossa on ihan ok. Tämähän voi pyöriä täällä ihan miten haluaa. Vahingossa aukesi. Mä pääsin. Oikeestiko? No, avaudu. Mitä sä haluat multa? Mitä sä haluat multa? Se ei aukea. Sekö ei aukea, jos en mä lataa tätä paristoa täällä? Niinkö? No, ladataan sitten. Eilen mä leikin tuolla auton kanssa aika pitkäänkin, mutta ei sillä ollut mitään merkitystä mulle. Noin. Ladataan se.
Hajotetaan akku takaisin. Pannaan akku paikalleen. Noin. Ja sitten kammetaan vauhtia. Kun se oli liian allaalla siellä, niin se kumia poltti siinä kovasti. Eli pitääkö mun nyt viedä se kuitenkin alas? Viedään. Noin. Ja sitten kammetaan. Noin. Joo, kyllä näin on. Aika mahtava juttu. Okei. No, tuossa nyt meni muutaman minuutin nyt, että sain ratkaistua sen sitten kuitenkin. Hyvä.